Niin se pörssivuosi vaan puksuttaa eteenpäin ja ollaan siirrytty jo viimeiseen kvartaaliin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Se olisi taas uusi viikko ja uusi kvartaalikin jopa, niin onko uudet kujet myös? Hyvä kysymys. Saas nähdä, että mitä neloskvartaali tarjoilee meille tällä kertaa. Että ainakin toi kolmoskvartaali, joka on kausivaihtelun näkökulmasta se kaikista heikoin, niin tarjoili just sitä. Ja yleensä toi neloskvartaali on taas hieman parempi ainakin ja etenkin toi ihan loppuvuosi yleensä vahvaa aikaa tuolla osakemarkkinoilla. Saas nähdä, mitä käy tällä kertaa. Viime jaksossa me puhuttiin vähän siitä, että odotan, että me tullaan näkemään vielä alempia pohjia tässä seuraavan 6 kuukauden aikana. Mutta mitä tapahtuu seuraavien kuukausien aikana onkin hyvä kysymysmerkki. Mutta jos mennään suoraan tuonne graafeille katsomaan, että mitä ne tällä hetkellä näyttää. Ja aivan normaalisti taas SP500 päivägraafit. Viimeis kun kuvailtiin jaksoa, niin oltiin kerrosta ylempänä, mutta nyt tultiinkin hissillä 1 kerros alaspäin ja nyt ollaan sitten soudettu ja huovattu tässä edes takaisin nyt viikon verran suurin piirtein. Tässä tämä vihreä viiva, joka on piirretty näiden pohjien kautta kulkemaan, niin se merkkasi aika hyvin nyt sitten taas tuommoisen pienen pompun paikan. Ilmeisesti sullekin oli jonkinnäköinen longituote otettuna tuossa kohtaa. Joo, kuten viime viikon jaksossa sanoin, että nyt kun ollaan tultu näin vahvasti alaspäin, niin pikkuhiljaa alkaa niin kuin enemmän kattelemaan niitä pomppupaikkoja, että missä seuraava pomppu saattaisi tulla, koska mikä markkina menee pelkästään alaspäin, niin välillä niitä pomppupaikkoja kanssa on hyvä etsiä sieltä näin isojen korjausliikkeiden jälkeen, ja tosiaankin tämä on aika niin kuin selkeä trendilinja, minkä voi piirtää täältä karhumarkkinan pohjasta, tämän ainoan pohjan kautta, mikä nähtiin tuossa maaliskuussa, ja se aika nätisti osuu siihen kohtaan, mistä toi markkina nyt pomppasikin, ja siihen saatiin oikeastaan tämmöinen aika nätin näköinen ostopaineesta kertova kynttilä, joka ainakin johti siihen, että useamman päivän pomppu saatiin. Ja satuin osumaan tuonne aika pohjaan sen oman oston suhteen ja myinkin sen heti 2 päivän päästä täällä aika lähellä huippua pois, eli se trade onnistui ihan hyvin ja tosiaan muutakin lisäilyä tuonne longipuolelle tein, eli mulla oli viime viikolla 1 shorttituote, yksi osakelongina, niin lisäsin toisen osakelongin sekä sitten myin sen indeksishortin kanssa pois tuolta salkusta tämän saman päivän aikana. Eli siinä mielessä käänsin sen niin kuin nettoshorttina olleen salkun longiasentoon. Ja tosiaankin uskon, että tästä voi tulla vielä niin kuin vähän isompi pomppu. Että ainoa kysymys tällä hetkellä tuolla markkinoilla on se, että mennäänkö vielä pikkasen alaspäin, missä käytiin viime viikolla, vai löytyykö se pohja tästä, tai välipohja niin kuin näiltä tasoilta. Eli tässä tosiaankin 4200 ja 4300 välillä, missä nyt ollaan käyty useampana päivänä, on selkeästi paljonkin tukea. Eli meiltä löytyy tämä nouseva 200 liukuva keskiarvo täältä. Meiltä löytyy tämä tosi tärkeä 4200 taso, mitä me hakattiin tuossa alkuvuodesta monta kertaa. Ja sitten tosiaankin tämä nouseva trendilinja ja tosiaankin tämä liike myös tuolta viimeisimmästä huipusta tuolta syyskuun puolivälistä on ollut aika vahvaa alaspäin ja nyt kun siirrytään tuolta vuoden heikoimmasta periodista pikkuhiljaa vähän tänne niin kuin vahvempaan periodiin, niin voi odottaakin jonkunlaista pomppua kanssa. Mutta se tekijä, mitä mä seuraisin kaikista tarkemmin tällä hetkellä on noi velkakirjojen korot. Eli jos katsoo Jenkkien 10-vuotista, niin se jatkaa edelleenkin ylöspäin. Samoin tämä 30, eli tuo pitkä pää jatkaa ylöspäin, mikä tarkoittaa sitä, että tämä aiheuttaa kyllä selkeästi painetta tuonne osakemarkkinoille. Ja niin pitkään kuin nämä korot jatkaa nousussa, niin on mahdollista, että nuo osakkeet laskee vielä pikkasen lisää. Tämä on tosi vahva ollut tämä trendi nyt. Ja usein näissä bondeissa nämä on tämmöisiä pitkiä ja hitaita nämä trendit, että vaikka tuntuu siltä, että nähdään selkeätä käännöstä, niin kuin tuossa viime viikolla hetken aikaa ja tuntui, kun saatiin tämmöinen myyntipaineesta kertova kynttilä tänne ja saatiin niin kuin liikettä alaspäin, niin nämä vahvimmat trendit vaan parissa päivässä kääntyykin ja tekee uudet huiput, että tällä hetkellä mennään vielä ylöspäin ja tosiaankin jos niin kuin nämä alkaa kolkuttelemaan 5% rajaa, niin varmaan niin osakemarkkina voi ottaa vielä yhden tasokorjauksena alaspäin, mutta kysymys on se, että minne asti silloin päästään. Et mä luulen, että joka tapauksessa se niin kuin seuraava pomppupaikka löytyisi tästä noin 200 liukuvan keskiarvon kohdalta, tai ehkä voidaan käydä 1 päivän aikana pikkasen sen alapuolellakin, mutta luulen, että jonkunlainen pomppu tästä kuitenkin saadaan niin kuin näin tärkeiltä tukitasoilta, että ei mennä suoraan tästä läpi kuitenkaan.
Sanoit tuossa, että sulla on kumminkin longiasentoon väännetty salkku, ja jos mä ihan oikein muistan, niin viime jaksossa olit suhteellisen karhunen kumminkin, niin onko se ihan täys tuuliviiri vai haluatko se täsmentää vähän tätä sun näkemystä? Joo, eli hyvä täsmentää se, että mistä aikaikkunasta on kyse. Kun viime jaksossa puhuttiin sitä isommasta aikaikkunasta, eli sitten 6 kuukauden periodista, niin mä uskon, että markkinat tulee alemmas kuin missä me ollaan tällä hetkellä sen 6 kuukauden periodin aikana, mutta lyhyemmällä aikavälillä uskon siihen, että se pomppu löytyy jostain niin kuin läheltä näitä tasoja, missä tällä hetkellä ollaan. Eli nämä on niin kuin hyvä erottaa, että mistä aikaperiodista puhutaan, ja muutenkin en ennusta, että alkaa mikään uusi karhumarkkina, vaan ennustan, että tullaan sinne noin 4000 pisteeseen, mikä tarkoittaa sitä, että me tehdään korkeampi pohja täällä markkinalla, ja ei mennä karhumarkkinaan, vaan se korjausliike on noin 13,5%, mikä tullaan täältä viimeisimmästä huipusta, jos tullaan tänne 4 tonniin. Ja tosiaankin odotan, että me saadaan vaan korkeampi pohja tuolla markkinalla, ja sitten tämä nousutrendi jatkuu tässä, vaikka saadaankin tämmöinen syvempi korjausliike. Niin eikö se teknisesti ottaenkin ole 20% aina se liike pitää olla ennen kuin voidaan julistaa härkä- tai karhumarkkina? Joo, no se on teknisesti just näin, eli periaatteessa meidän pitäisi laskea nyt ainakin 20% täältä viimeisimmästä huipusta, jotta me siirryttäisiin uudestaan karhumarkkinaan, koska tosiaankin tämä nousu tuolta viime lokakuun pohjasta, niin me noustiin yli 30%, eli me selkeästi ollaan tällä hetkellä uudessa nousumarkkinassa, uudessa härkämarkkinassa, ja niin pitkään ennen kuin me nähdään seuraava 20% lasku täältä huipusta, niin me ollaan siinä nousumarkkinassa ja tehdään korkeampia huippuja tuolla markkinalla. Mutta jos katsoo vähän syvemmälle taas tuonne indekseihin ja mitä itse tarkkaan seuraan tällä hetkellä ja mitä kannattaa seurata tarkkaan tässä seuraavien viikkojen aikana, että mitä tuolla tapahtuu, niin vaikka tämä SP500 näyttää suhteellisen vahvalta ja vaikka eilenkin nähtiin markkinalla, että markkina on juuri laskenut, jos katsoo sitä Equal Weight SP500-indeksiä, niin se oli superheikko eilen. Eli isoimmat osakkeet jälleen kannatteli koko markkinaa ja itse asiassa eilen yli 200 osaketta näistä 500 SP500-osakkeesta teki uuden 4 viikon pohjan. Ja pelkästään niin kuin oikeastaan noin niin kuin 10 isointa taas meni ylöspäin ja sitten indeksi itsessään ei liikkunut mihinkään, mutta niin kuin nähdään, että pinnan alla sitä heikkoutta selkeästi on. Ja kuten puhuttiin viime jaksossa, niin tämä ennemmin kertoo tämä laajamittainen heikkous tuolla markkinassa ja niissä niin kuin isossa määrässä osakkeita siitä, että ehkä se niin kuin odotus ja oletus siitä taloudesta ei tällä hetkellä ole ihan niin ruusunen kuin voisi noista pääindekseistä, isoista indekseistä päätellä. Eli tämä Equal Weight laski uuteen pohjaan ja samaan aikaan tämä Russell 2000 laski uuteen 4 viikon pohjaan tässä. Eli nähdään, että täälläkin nämä alemmat huiput, alemmat pohjat, trendi jatkuu, mutta toki täälläkin odotan, että jossain vaiheessa ja mahdollisesti näiltä tasoilta, minne tämä vihreä nouseva trendilinja on nyt piirretty, niin voitaisiin saada sitä pomppua taas ylöspäin. Ja se pomppu voi kestää parista viikosta 4 viikkoa, jopa 8 viikkoa, eli käytännössä, ja nyt niin kuin, tämä on tärkein pointti huomata tässä, odotan, että tämä loppuvuosi saattaa olla aika vahvakin markkinoilla, tai vähintäänkin niin, että me ei välttämättä nähdä mitään isompaa laskua tai romahdusta loppuvuoden aikana, vaan tässä seuraavan 6 kuukauden aikana, että uskon, että tullaan vielä uusiin pohjiin suhteessa näihin niin kuin viime viikon tapahtumiin, mutta se pomppu tässä välissä voi tosiaankin kestää pidemmän aikaa. Niin tässä indeksissä vai siis kaikissa indekseissä yleisesti? No jos katsoo tätä Russell 2000-indeksiä itsessään, niin siis se voi olla, että tässä me tullaan tekemään uudet pohjatkin, jos se SP500 valuu sen 4000 pisteeseen. Et ennustetaan nyt sen SP500-indeksin kautta sitä niin kuin isompaa kuvaa, ja se on vaikea sanoa, että minne mikäkin yksittäinen indeksi aina menee, mutta tosiaankin, koska tämä on ollut niin paljon heikompi kuin SP500, niin jos se SP500 sen heikkous jatkuu ja nähdään niin kuin isompaa laskua jossain vaiheessa seuraavan 6 kuukauden aikana, niin se on mahdollista, että tämä Russell 2000-indeksi tulisi tekemään ihan uudet pohjatkin. Että tässä on hyvä huomata, että näiden indeksien välillä on aika isoa eroa, ja itse asiassa jos katsoo ihan niin kuin tarkkaan ottaen, niin tämä Russell 2000-indeksi teki pohjan jo kesäkuussa, jota se ei ole rikkonut sen jälkeen. Eli me tultiin tuossa samaan aikaan, kun nuo pääindeksit teki vielä uusia pohjia. Me tultiin hyvin lähelle, mutta muutaman pisteen korkeampia pohjia tehtiin. Eli nämä indeksit on liikkunut eri tahtiin ja uskon, että nämä tulee liikkumaan eri tahtiin tässä jatkossakin. Ja se avaa mahdollisuuden sille, että tämä tekee vielä uudet pohjat tässä seuraavan 6 kuukauden aikana suhteessa näihin aikaisempiinkin pohjiin. Onko jotain muuta, mitä sä seuraat silmä kovana tuolla muuta kuin indeksit ja nämä korot?
No yksi asia, mitä kannattaa seurata nyt kanssa aika tiiviisti, on tämä öljyn hinnan kehitys. Eli tässä ollaan nähty niin kuin tosi vahva nousu, ja me noustiin 60 tasoilta yli 90, ja käytiin viime viikolla justiinsa vähän yli 95 tuossa. Eli tämä vahva, näin nopea ja yllättävä öljyn hinnan nousu vaikuttaa jonkun verran kanssa noihin inflaatio-odotuksiin. Ja niin kuin nähtiin tuosta viimeisimmästä inflaatioraportista elokuulta, että siellä selkeästi se öljy niin kuin nosti sitä kuukausitason inflaatiota, niin toi sama kehitys jatkui tuossa syyskuun aikana, eli öljy edelleenkin jatkoi nousua vahvasti silloin, eli se tulee näkymään myös siellä syyskuun inflaatioraportissa, ja siten se voi heijastua sinne keskuspankin käyttämään retoriikkaa, joka taas vaikuttaa tuonne korkoihin, ja niin kuin äsken puhuttiin, ne korot on tosi tärkeät tuon osakemarkkinan kannalta tällä hetkellä, eli jos niin kuin päädytään siihen, että korkoja nostaa vielä loppuvuoden aikana, niin se ei välttämättä ole ollenkaan hyvä juttu, ja jos tämä öljy edelleenkin tästä jatkaa tätä vahvaa nousutrendiä, niin se on negatiivinen asia kyllä tämän osakemarkkinan kannalta kokonaisuutena, koska se kyllä niin kuin jotain inflaatiopainetta jonkun verran tuonne talouteen sitten lisää. Eli tämä on yksi asia, mitä kannattaa seurata. Ja toinen asia edelleenkin se, mitä ollaan useammaksi paalutettu, eli jotain tuolla pankkisektorillakin tuntuu olevan pientä probleemaa pinnan alla. Eli Citigroup itse asiassa tuossa muutama päivä sitten teki uudet pohjat, eli kävi pikkasen tuon karhumarkkinan pohjan alapuolella jo, ja tosiaankin tämä on jatkanut tätä laskutrendiä, mistä ollaan puhuttu tässä viimeisten parin kuukauden aikana, että näin vahva heikkous yhdessä isoimmista pankeista niin kertoo siitä, että pinnan alla voi olla ja piillä jotain probleemia. Kausivaihtelun kauttahan pörssin pitäisi nyt periaatteessa ainakin olla ihan suhteellisen vahva loppuvuonna, niin kuinka vahva se nyt oikeastaan voisi olla? Jos tarkastellaan kausivaihtelua ja otetaan nämä kaikki erilaiset kausivaihtelutyypit mukaan, tästä löytyy aika mielenkiintoinen tämmöinen ikään kuin komposiitti-indeksi, missä on yhdistetty kaikki nämä 3 eri kausivaihtelua. Eli meillä on tämä 1 vuoden kausivaihtelu, ja sitten meillä on se 4 vuoden se presenttisyklin kausivaihtelu, mistä puhuttiin viime jaksossakin, ja sitten on vielä 3. tämmöinen 10 vuoden, vuosikymmenen kausivaihtelu mukana. Ja silloin me saadaan tämmöinen sininen kuvaaja, joka kertoo siitä, että itse asiassa tässä niin kuin, presidentinvaaleja edeltävässä vuodessa, eli vuodessa numero 3, tämä loppuvuosi ei ole aivan yhtä vahva kuin normaalisti ollaan totuttu siihen, tai keskimäärin se on normaalina vuotena. Ja se vahvuus näkyy oikeastaan vasta tuossa niin kuin joulukuun aikana. Eli nyt ollaan periaatteessa tässä ensimmäisen keltaisen täpän kohdalla, kun aloitetaan lokakuuta, ja periaatteessa mentäisiin niin kuin aika sivuttaan tässä seuraavat 2 kuukautta, kunnes vasta niin kuin tuosta joulukuun alusta nähtäisiin se vahvempi kausivaihteluaika tässä niin kuin komposiitti-indeksissä. Ja näissä kausivaihteluasioissa ei yleensä kannata niin kuin takertua siihen, että mikä taso tai missä kuukaudessa mennään niin kuin vaikka tämän komposiitti-indeksin mukaan vähänkin alemmas kuin missä se edellinen pohja on tai muuta, vaan ennemminkin harkoida niitä, että mitkä on oikeasti ne kaikista vahvimmat hetket siellä markkinoilla ja mitkä on ne kaikista heikoimmat hetket siellä markkinoilla ja milloin niitä kannattaa odottaa. Ja niin kuin niiden kannalta tai niiden näkökulmasta tekee sitten päätöksiä, että miten sitä hyödyntää omassa tekemisessään. No miten toi 10-vuotinen, onko se niin, että jos mä nyt ymmärrän oikein tämän kuvan, niin nyt kun ollaan 2023, niin sitten vielä tuossa 2024 tässä niin kuin 10-vuotisessa kausivaihtelussa tehtäisiin se pohja, ja sitten se osuisi niin kuin just sinne tavallaan suurin piirtein niille hujakoille, kun säkin sanoit, että tehtäisiin vielä se jonkinnäköinen pohja nyt sitten ensi vuoden keväällä, josta lähdettäisiin sitten taas uusiin huippuihin, mitä nyt esimerkiksi tämä 10-vuotinen kausivaihtelu tässä kuvaa näyttää. Joo, tosiaankin tuo oikeanpuolimainen kuva ja kuvaa sitä 10 vuoden kausivaihtelua, ja tosiaankin se vuosinumero kertoo ton vuoden, missä ollaan menossa, ja se pohja yleensä ajoittuu tuossa siihen vuoteen numero 4, ja siitä lähtee niin kuin tuo erittäin vahva periodi 4 vuoden noin puolivälistä, ja 5 vuosi on supervahva keskimäärin tuolla markkinoilla. Eli sekin hauskasti ajoittuisi kyllä niin kuin sen viime viikon ennusteen kanssa niin kuin suurin piirtein samaan aikahaarukkaan, että mihin asti saatan nähdä heikkoutta, mihin asti saatan nähdä vahvuutta. Ja niin kuin äsken just sanoin, niin kuin tässä on niin kuin piirretty, että tässä mentäisiin vielä niin kuin uusiin pohjiin, ja mä en välttämättä lue tätä niin, vaan mä enemmän katson niin, että mihin asti sitä heikkoutta jatkuu, missä on niin kuin selkeää heikkoutta ja missä se selkeä vahvuus alkaa. Eli just se, että ei katso välttämättä sen niin kuin tason mukaan, että meidän nyt täytyy mennä alemmaksi kuin alempi pohja, koska se kausivaihtelun mukaan tässä mennään alemmaksi kuin se alempi pohja, vaan katson, että mihin asti se heikkous jatkuu ja mistä se vahvuus alkaa. Ja sitä kautta vie niin kuin tätä kausivaihteluajattelua tuohon omaan analyysiin. Ja joku saattaa miettiä, ja näin jonkun kommentin taas tästä kausivaihtelusta tässä viimeisen viikon aikana Twitterissä, että se on ihan humpuukia. Niin tässä on niin kuin hauska huomata se, että sitä jopa akateeminen tutkimus siis pitää tämmöisenä todistettuna markkinan epätehokkuutena, josta voi saada hyötyä.
No, oli niin tai näin, niin vaikka me ollaankin nähty nyt suhteellisen isoja liikkeitä tässä viime aikoina, niin loppujen lopuksi me ei ole vissiin saatu päivätasolla kumminkaan ihan hirveän isoja liikkeitä. Joo, tämä oli aika hauska ja mielenkiintoinen huomio, että tässä on mennyt jo yli 140 treidauspäivää siitä, kun saatiin viimeksi yli 2% liike ylös tai alas tuolla SP500 puolella. Eli vaikka ollaan nähty niin kuin vahvoja liikkeitä molempiin suuntiin markkinalla, niin ei olla saatu niin kuin yksittäisen päivän aikana kuitenkaan näitä isoja liikkeitä, jotka on tyypillisiä jopa tämmöisessä niin kuin hyvin rauhallisessa epävolatiilisessa nousumarkkinassa, niin kuin nähdään. Eli jos katsoo viimeistä 15 vuoden periodia tuossa, niin nyt meillä on toisiksi pisin jakso menossa, kun ei olla saatu sitä 2% liikettä. Eli varmaan ennen mitä myöhemminkin tämäkin tilanne taas, tai se statistiikka rikkoutuu tuolla ja saadaan isompaa päiväkohtaista liikettä, mutta tämä oli aika mielenkiintoinen huomio, että jos tuntuu siltä, että ollaan niin kuin oltu nyt volatiilisessa markkinassa, niin loppupeleissä ne yksittäisen päivän liikkeet on kuitenkin ollut aika maltillisia. No sitten makrohommeleita. Mehän täällä näitä työpaikkatilastoja tapitetaan silmä kovana, koska ne aika pitkälti määrittää sen, että miten taloudessa menee. Ainakin yksi tekijä niistä. Ja viime kerralla kun katsottiin näitä, niin oltiin huomattu, että siellä oli jotain tämmöistä lukua justeerattu yli 50% alemmaksi kuin mitä se alun perin oli annettu. Niin nyt sitten kun tänä perjantaina saadaan uusia, niin varmaan saadaan sitten taas uudenlaisia justeerauksia näihin edellisiin lukuihin. Ja nythän viimeksi, kun tämä luku on ollut suhteellisen lähellä 200 000 rajaa, niin sehän voi olla, että se onkin sitten taas yhtäkkiä alempana, mikä sitten taas kieli entistäkin heikommasta taloudesta. Joo, tosiaankin mielenkiintoisia lukuja tulossa perjantaina, eli saadaan se syyskuun työllisyyden lisäys ja katsotaan sitä, että mikä luku tulee. Ennuste on 169 000, eli ollaan pikkasen heikommassa kuin viime kuussa, kun raportoitiin toi 187, mutta tosiaan kuten sanoin, niin voi käydä niin, että noita aikaisempien kuukausien lukuja joko nostetaan tai lasketaan. Eli se on myös mielenkiintoista seuraa, että mitä niille käy. Ja kuten mainitsit, niin tuo kesäkuun luku, joka raportoitiin jossain 200 000 paikkeilla, niin viime raportissa justeerattiin alaspäin melkein 100 000, eli taisi olla 105 000, mihin toi tuli. Eli nyt nähdään, että jos katsoo koronaa edeltävien 5 vuoden keskiarvoa, että kuinka paljon niitä työpaikkoja keskimäärin siinä ikään kuin nousumarkkinan aikana luotiin, niin se oli toi musta pallukkaviiva tässä, eli noin 200 000, niin me ollaan tosiaankin nyt oltu 3 kuukautta ja sen alapuolella, niin kuin nähdään, niin tämä trendi kanssa, eli toi oranssi linja, toi 3 kuukauden keskiarvo näistä työpaikan lisäyksistä on ollut selkeästi laskeva ja pidemmän aikaa, ja nyt ollaan kanssa tiputtu tuon ikään kuin trendikasvun alapuolelle. Eli nyt silmätarkkana seurataan noita lukuja, että jos saadaan tuommoisia heikkoja lukuja, alle 150 000, jopa sinne niin kuin kohti 100 000, niin ne on niin kuin selkeitä varoitussignaaleita siitä, että se heikkeneminen jatkuu siellä työmarkkinalla ja nimenomaan niin kuin ollaan puhuttu, niin se työmarkkinan heikkous on edellytys sille, että ajauduttaisiin kohti sitä taantumaa. Kaiken kaikkiaan tämä trendihän näyttää hieman huolestuttavalta kumminkin. Joo, ehdottomasti. Ja jos miettii vielä sitä, että mikä voisi olla tämmöinen niin kuin leading indikaattori tässä niin kuin trendimuutoksessa ja siinä, että jos se työttömyys lähtee oikeasti nousuun, niin ainakin historiassa se on ollut toi Kalifornian osavaltio, joka hieman jopa niin kuin, alkaa heikkenemään aikaisemmin kuin mitä se niin kuin koko maan tasolla alkaa heikkenemään. Ja nyt me ollaan nähty jo samaa kehitystä tuolla Kalifornian työttömyydessä, eli se on kääntynyt selkeästi jo nousuun ja usein se on edeltänyt sitä, että koko maan työttömyysaste lähtee nousuun ja se tosiaan kertoo siitä työmarkkinan heikkenemisestä sitten. No korot on noussut nyt ihan hirveätä tahtia ylöspäin, niin kuin katsottiin siellä Pörssit nyt-osiossa, ja korot sitä myöten myös totta kai puhututtaa ihmisiä, ainakin Twitterissä on niin paljon tullut kysymyksiä, että voitaisiko käsitellä korkomarkkinaa nyt tällä hetkellä, kun tilanne on mitä on. No, tässä on nyt näitä kyssäreitä, ja ehkä hyvä alkuun selventää vähän tätä korkomarkkinasysteemiä ja näitä sijoituksia siinä mielessä, että Pörssit nyt-osiossa katsottiin sitä 10-vuotista korkoa, niin sillähän on sitten käänteisesti verrannollinen tämä graafi ihan siitä syystä, että koska tämä on sitten sijoitus niihin korkoihin, ja korkosijoituksissahan on se jännä juttu, että sä nimenomaan yrität haarukoida sen korkohuipun, jotta sä tekisit mahdollisimman hyvää tuottoa sillä sun korkosijoituksella. Ja sä keräät sitä kuponkikorkoa, mikä on nyt sitten milläkin hetkellä missäkin tasolla, niin kuin Pörssit nyt osion graafi, mutta sitten kun se korko lähtee laskuun, niin se sun sijoitus lähteekin nousemaan.
Eli vielä kiteytettynä, jos korot lähtee nousemaan, niin silloin sun sijoituksen arvo laskee, kun taas sitten jos korot lähtee laskuun, niin sun sijoituksen arvo nousee. Mutta mitä muita tekijöitä näihin korkosijoituksiin vaikuttaa? No jos lähdetään siitä, että käytännössä mistä se määräytyy se sen hetkinen korko, niin periaatteessa se perustuu lähinnä niihin talouskasvuodotuksiin sekä inflaatio-odotuksiin. Ne on niin kuin ne kaksi isointa määräävää tekijää siinä, että millä tasolla korot milloinkin on. Ja nämä siis niin kuin vaikuttaa siinä niin kuin keskuspankin ohjauskorkoihin, jotka vaikuttavat myös välillisesti näihin korkoihin. Oli ne sitten näitä lyhyempiä korkoja, 1 vuoden velkakirjoja, 2 vuoden velkakirjoja, tai sitten näitä pidempiä 10 vuoden, 30 vuoden velkakirjoja. Nämä on niin kuin ne niin kuin perustekijät, jotka niihin vaikuttaa. Ja kolmas tekijä, mikä siihen korkoon vaikuttaa, on sitten riskipreemio. Eli jos riippuu vaikka, että mille valtiolle lainataan, niin me halutaan vähän erilaista riskipreemiota riippuen siitä riskitasosta, mikä siihen sijoitukseen liittyy. Eli esimerkiksi vaikka esimerkkinä Italian koroista halutaan vähän korkeampaa korkoa kuin Suomen tai Saksan koroista. Ja samaan niin kuin logiikkaan kuuluu kanssa, että mitä pidemmäksi ajaksi lainataan, niin yleensä halutaan korkeampaa korkoa. Tällä hetkellähän se ei ihan päde, koska meidän korkokäyrä on käänteinen, mikä on tosi poikkeuksellinen tapahtuma, joka niin kuin juontaa juurensa ennemmin siihen, että ne pidemmän aikavälin inflaatio-odotukset tai pidemmän aikavälin talouskasvuodotukset ei ole niin korkealla kuin tällä lyhyemmällä aikavälillä ja odotetaan, että ne korot tulee tulevaisuudessa laskemaan. Mutta noin käytännön tasolla ja pidemmässä juoksussa yleensä sitä pidemmästä riskistä vaaditaan korkeampaa korkoa. Eli jos mietitään vaikka näin yksinkertaistaen, että minkälaista riskiä kohdistuu vaikka jenkkivaltion velkakirjoihin, jos sijoitetaan 1 vuoden velkakirjaan tai 30 vuoden velkakirjaan. Aika helppo sanoa, että 1 vuoden aikana jenkkivaltio tuskin tulee ajautumaan minkälaisiin luotto-ongelmiin, joten siitä pitäisi pyytää matalampaa korkoa. Kun taas 30 vuoden aikana on mahdollista, että jossain vaiheessa tulee tällä velkaantumistahdilla ja velkatasolla jotain ongelmia, jolloin siitä pitäisi pyytää hieman korkeampaa korkoa. Et siinä mielessä on aika mielenkiintoinen tilanne nyt korkosijoittajalle, bondisijoittajalle, kun ollaan nähty ikään kuin tämmöinen modernin historian pisin ja syvin karhumarkkina, joka on kestänyt jo yli 3 vuotta ja etenkin tuolla pitkissä koroissa se niiden arvojen lasku on ollut erittäin mittava. Ja ne korot alkaa olemaan aika houkuttelevalla tasolla. Et siinä mielessä nämä korkosijoituksetkin alkaa olemaan aika niin kuin hyviä monen ihmisen salkkuun, jos ei olla tavoittelemassa niitä superkorkeita meemiosaketuottoja. Semmoisiin ei koskaan tule korkosijoituksilla pääsemään, mutta semmoista niin kuin vakaata, ihan ok tuottoa niille voi saada ja siten voi niin kuin tasoittaa sitä omaa salkun heiluntaa, jos osan salkusta allokoi näihin korkosijoituksiin. Niin nämä on ehkä vähän niin kuin verrattavissa osinko-osakkeisiin. Totta kai osakkeessa on se, että se saattaa mennä nollaan, että jos firma menee nurin, mutta ihan yhtä lailla, että jos se valtio, kelle sä nyt oot sitten lainannut rahaa, niin jos se menee nurin, niin siinä menee totta kai sun sijoitus. Et periaatteessa osinkolaput ja korkolaput on niin kuin, ei ehkä ihan sama asia, mutta ainakin joltain osin verrannollisia. Jo siltä osin ne on verrannollisia, että tosiaankin, jos sen pitää sinne juoksujen loppuun asti, niin sä tulet saamaan ikään kuin vaan sen koron, mikä siitä on kertynyt, minkä sä oot lukinut silloin alkuun, mutta nyt jos sä haluat spekuloida näillä koroilla, ja odotat, että korot tulee laskemaan tässä seuraavien vuosien aikana. Ja silloin sä voit, jos sä sijoitat vaikka siihen 10-vuotiseen velkakirjaan, niin sä saat vaikka ensimmäiseltä 2 vuodelta ne ihan hyvän koron siitä, mutta jos samaan aikaan ne korot laskeekin huomattavasti seuraavan 2 vuoden aikana, niin sä saat myös arvon nousua siitä sun bondista, ja sä voit myydä sen silloin jälkimarkkinalla myös pois, jolloin sä voit ikään kuin lukita sen niin kuin hyvän korkotuoton sekä sen hyvän arvonnousutuoton, minkä on saanut sitten korkojen laskun myötä, jos ne laskee. No miten nämä muuttuvat korot nyt sitten vaikuttaa eri juoksuajan korkopapereihin? Jos se oli aina se käänteisesti verrannollinen suoraan siihen korkopaperiin, mutta se, että kun meillä on eri juoksuajoilla vielä niitä lappuja, niin miten ne eroaa sitten keskenään? Jos otetaan vaikka semmoinen esimerkki, että sovitaan, että meillä on nyt 2-vuotinen sekä 10-vuotinen velkakirja, joiden molempien korko on 5%. Jos niissä korko nousee 6% molemmissa samaan aikaan samaan tahtiin, niin se tarkoittaa sitä, että molempien velkirjojen arvohan siis laskee, kun se korko nousee, mutta siinä lyhyemmässä bondissa se arvo laskee vähemmän.
ja siinä pidemmässä juoksuajassa se arvo laskee selkeästi enemmän. Eli mitä pidempi se juoksuaika on, niistä vahvimmin saa ne reagoi siihen koron muutokseen. Eli niin kuin nyt ollaan nähty, niin ne toi pidemmän pään bondit on laskenut kaikista eniten, koska niissä on se pisin juoksuaika ja niihin vaikuttaa eniten toi koron muutos. Ja niin kuin nyt ollaan nähty, niin esimerkiksi toi TLT-ETF, joka on yksi suosituimmista korko-ETFistä, mitä amerikkalaiset käyttää, sitä ei siis eurooppalaiset voi ostaa, niin se on laskenut yli 50% tuolta vuoden 2020 huipuilta, koska tosiaankin se sijoittaa tuommoisiin keskimäärin yli 20 vuoden pituisiin velkakirjoihin, ja noissa kaikista pisimmän pään velkakirjoissa se arvo on tullut kaikista eniten alaspäin, kun se korkomuutos on ollut niin dramaattinen sieltä alle 1% noin 5% nyt. No minkä takia näille pidemmän juoksuajan bondeille ei nyt sitten riitä ostajia, kun ne tulee näin kova alas? Joo, toi on hyvä kysymys, että tämä nyt liittyy siihen niin kuin bondien arvotukseen, mistä äsken puhuttiin, eli jos niitä määritti se, niin kuin se talouskasvu, se inflaatiotahti ja kolmantena se riskipreemio, mikä vaaditaan. Nyt ehkä neljäs tekijä on niin kuin ihan mikä tulee, että miten hinnat määrittyy tuolla markkinalla, on se kysyntä ja tarjonta. Että sehän loppupeleissä määrää sen hinnan, vaikka meillä on tämmöisiä hauskoja teorioita siitä, että mitkä on ikään kuin ne tekijät, mitkä määrittää sen hinnan. Loppupeleissä se kysyntä versus tarjonta on se, jolla se hinta määrittyy joka päivä tuolla markkinoilla ja mikä sitä hintaa ohjaa. Ja nyt me ikään kuin tiedetään, että meillä on nämä isoimmat ostajat tuolta markkinoilta oikeastaan vähän niin kuin kaikonnut. Eli mikä se oli se isoin ostaja näille bondeille, etenkin näille jenkkivaltiovelkakirjoille tässä viimeisen 10 vuoden aikana? Se oli keskuspankki. Keskuspankki ei enää osta ja laajenna asettaan, eli se isoin ostaja on poistunut sieltä. Ja nyt maaliskuussa me nähtiin tämän pankkikriisin yhteydessä, kuinka paljon pankkien nämä vakuutena toimivat valtioiden velkirjat, mitä niiden pankkien taseisiin on imuroitu, niin on laskenut nyt tämän seurauksena justissa, kun korot on noussut. Ja siellä ollaan niin kuin pahasti kanssa niin underwater, eli niin kuin miinuksella näissä pitkissä velkirjoissa ja kaikissa velkirjoissa, mitä pidetään. Ja siten myöskään pankit ei tällä hetkellä ole kovin hanakoita ostamaan niin kuin lisää taseeseen, koska aikaisempienkin kanssa on sen verran ongelmia. Eli meillä on ikään kuin kaksi isointa ostajaa poistua markkinoilta ja samaan aikaan Jenkkien liittovaltio laskee oikeastaan ennätysmäärää uusia velkirjoja koko ajan liikenteeseen, hakee lainaa markkinoilta, koska niin kuin tiedetään, niin se vaje siellä Jenkeissä on tällä hetkellä ikään kuin kriisitasolla ja otetaan paljon uutta velkaa. Ja siten tämä markkinadynamiikka ihan kysynnän ja tarjonnan kautta on ehkä niin kuin mennyt siihen suuntaan, että ollaan nähty tässä viimeisten viikkojen aikana vahvaa nousua tuolla koroissa. Ja uskon, että toi on niin kuin yksi selittävä tekijä näiden perinteisten selittävien tekijöiden lisäksi tuolla taustalla, minkä takia noiden korot on selkeästi ollut nousussa. Että ikään kuin ostajia ei vaan tällä hetkellä riitä, että ne on niin suuria niin kuin rahamassoja, että pelkästään yksityissijoittajien siirtämä käteinen, joka laitetaan korkosijoituksiin, niin ei vaan riitä. Ja sen takia nuo korot on päässyt karkaamaan vähän ylöspäin. Mutta niin tuosta näkökulmasta on kuitenkin mun mielestä tällä hetkellä ja näillä korkotasoilla ihan niin kuin mielenkiintoinen sijoitusmahdollisuus yksityissijoittajille, koska niin kuin sanoin, niin loppupeleissä, jos sen velkirjan pitää sen loppuun asti, juoksuajan loppuun asti, niin siinä ei kuitenkaan voi tehdä tappiota, vaikka se korko jatkaisikin tässä hetkellisesti nousuaan ja se olisi ikään kuin tämmöistä paperitappiota, mutta pitäessään sen velkirjan loppuun asti, niin sitä ei kuitenkaan synny. Et siinä mielessä korkosijoituksista ihan niin kuin mielenkiintoisia vaihtoehtoja. Niin kuin tässä kysytään sitä, että mitä nyt kannattaisi niin kuin sijoittaa, että korkorahastoa vai korko-ETFää, niin sille ei oikeastaan väliä, että ne on aika samantyyppisiä tuotteita. Ja jos haluaa lukea lisää tuosta korkosijoittamisesta, niin menee tuonne Nordnetin sivuille ja laittaa tuonne etsi boksiin vaan korkosijoittaminen, niin sieltä löytyy tämmöinen sivu, missä kerrotaan lisää tuosta korkosijoittamisesta ja siellä on listattuna tuossa sivulla alhaalla myös niitä kaikista suosituimpia sijoituskohteita Nordnetin asiakkaiden keskuudessa, että minkälaisia korkosijoituksia yleensä suositaan. No sitten oli vielä viimeisenä kysymyksenä tämä, että miten tämä rotaatio nyt sitten näissä korkomuutoksissa ja korkolapuissa, niin miten se vaikuttaa muihin assetteihin? Varmaan sitten ihan tavallaan, että jos miettii sen sillä lailla loogisesti, että jos sopulilauma säntää yhteen suuntaan, niin silloinhan se sama rahamäärä, mikä nyt sijoitetaan jonnekin, niin se on sitten pois täältä, jolloin sitten se tarkoittaa sitä, että periaatteessa ainakin jollain tasolla, jos korkosijoituksiin rupeaa valuu hirveästi rahaa, niin se on ehkä joltain osin ehkä pois osakkeista, mutta ehkä ihan semmoista niinku suoraa yhtäläisyysmerkkiä voidaan vetää, että jos täältä lähtee 1 euro tonne suuntaan, tai että jos tänne tuleekin 10, niin täältä lähtisi 10, vaan että se on sitten vähän sinne tänne jonnekin.
Joo, jos katsoo tuolle historiallisesti, niin ei varmaan voida vetää yhtä suuruusmerkkiä siihen, että jos korot nousee, niin sillä olisi aina joku tietty vaikutus osakkeisiin, mutta kuten sanoit, niin mitä korkeammalle korot nousee, niin sitä houkuttelevampi sijoituskohde niistä tulee, ja se on osittain pois kuitenkin sieltä osakkeiden ikään kuin sisään tulevasta flowsta, jotka kun korot ei ole tässä viime vuosina ollut lainkaan houkutteleva sijoituskohde, niin nyt niistä on tullut semmoinen, ja ne kilpailee kuitenkin niin kuin yhtenä sijoituskohteena kaikessa tässä niin kuin sijoitusuniversumissa myös osakkeiden kanssa. Et sitä kautta, niin kuin aikaisemmin käytiin läpi, niin nousevat korot on huono asia osakkeille kyllä. Kiteytetään jakson Antti taas tähän Masterslideen, eli työpaikkatilastoja, niitä on luvassa perjantaina, ja yksi tämmöinen pinkkirivi tänne oli ilmestynyt. Mistä tässä on kyse? Joo, tosiaankin viime viikolla, kun päivitettiin vähän rankemmalla kädellä Masterslidea, niin oli oikeastaan unohtunut yksi tärkeä seikka sieltä vielä. Lisäsin sen tuonne positiivisiin tekijöihin, eli tosiaankin toi USA-valtion poikkeuksellinen alijäämä, eli se vahva fiskaalielvytys, mitä tällä hetkellä valtio periaatteessa harjoittaa tuolla näiden erilaisten vahvojen isojen tukiohjelmien kautta, että sitä kautta sitä rahaa, kun tuonne talouteen tungetaan kuitenkin niin kuin aika kovaa tahtia ja se täytyy huomioida tuossa niin kuin positiivisena tekijänä kanssa. Eli käytännössä se kaksijakoisuus jatkuu tälläkin puolella edelleenkin, eli meillä on vahvoja positiivisia tekijöitä, vahvoja negatiivisia tekijöitä, mutta se lopputulema näistä tällä hetkellä edelleenkin on se, että seuraavan 6 kuukauden aikana mennään vielä alemmas, vaikka voidaan tässä pomppia vahvasti matkalla ylöspäinkin. Sitten vilkuillaan vielä meidän salkkuihin. Eli Jukka, sulla on nyt aika näppärästi lähtenyt eroamaan tämä tuottograafi tuosta indeksikehityksestä, markkinat mennyt alaspäin, niin sulla on ilmeisesti jotain shorttia tai jotain muuta ollut siellä salkussa, mikä on kumminkin sitten johdattanut salkkua ylöspäin. Joo, oikein mukavasti ollaan nyt menty oikeaan suuntaan niin shorttien kanssa ekana ja sen jälkeen nyt longien kanssa sen jälkeen. Eli salkku on noussut vuoden huippuun ja oikeastaan kaikkien aikojen huippuun ja toi 20% raja justiinsa ollaan ylitetty. Ja laitoin tuohon oikealle puolelle kanssa tuon kuvaajan tuolta ihan alusta lähtien. Eli meillähän tuli justiinsa täyteen 4,5 vuotta Traders Clubia ja tuossa on sieltä alusta lähtien toi salkku, eli se ylitti justiinsa toi 300% rajapyykin tuolla, eli ylöspäin mennään ja ATH:ssa ollaan tällä hetkellä ja tosiaankin katsotaan enemmän nyt niitä pomppupaikkoja tuonne salkkuun, eli ennemminkin longitradeja saatan lisätä vielä tässä seuraavan viikon aikana, jos löytyy hyvännäköisiä paikkoja. Ja sun salkussa on ollut raju heiluntaa kanssa, eli uraani on mennyt niin ylös kuin alaskin. Joo, kyllä se ottaa, mitä se antaa kanssa. Tuossahan on ollut parin kuukauden aikana uraanissa hirveä nousukiito ja nyt sitten ihan oikeutetustikin varmasti, niin kurssit hieman korjaa ja siellä varmasti paljon voittojen kotiuttajia on liikkeellä, minkä takia sitten uraanin laput tullut aika rankastikin alas nyt tässä viimeisen viikon aikana, mutta aika vakuuttavasti se Mikko silloin meidänkin vierailulla niin puhuu, että en mä ainakaan vielä ole mitään kevennellyt, eikä ole tarkoituskaan nyt tähän laskuunkaan mitään kevennellä, että kökötän tässä nyt sitten ainakin tovin vielä, että jos uraani fundakeessi jollain tasolla muuttuu, niin sitten totta kai pitää uusilla laseilla katsoa tilanne uudestaan läpi, mutta kun tilanne ei muuttunut mihinkään, niin kökötys jatkuu. Joo, ja mäkin tässä puhuttiin ennen jaksoa, että voisi olla lyhyellä aikavälillä mahdollisesti hyviä longipaikkoja, jos toi trendi on niin vahva, kun se on ollut nyt viimeiset viikot ja kääntyisi vielä uudelleen nousuun tuosta, niin se voi olla, että tässä parin päivän sisään saatan itsekin ottaa jotain uraanilappua tuonne salkkuun ihan mielenkiinnosta ja etten täysin koko uraanin junaa missään. No niin, loistavaa. Sitten taas vanhat samat tutut jutut edelleen, eli muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, kommentoikaa ihan vaan vaikka aiheideoita sen videon alle ja me nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä tradeja. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.